No niin, morjesta ihmiset, se on Semppu213 tässä videolla jälleen, niin kuin jokaisessakin videossa. Ja tänään mä puhuisin uskovaisista ihmisistä, kun ne puhuu niin paljon Jeesuksesta, Kristuksesta. Niin miksei voisi puhua Jumalasta, joka on tämän maapallon luonut, kun kuitenkin Jeesus on Jumalan poika niin eikö se Jumala on se ensimmäinen asia, josta täytyisi puhua? Eikä Jeesus. Toki Jeesuksestakin saa puhua, mutta se näyttää monella ihmisellä menevän niin, että pelkästä Jeesuksesta puhutaan koko ajan. Niin eikö se Jumala ole se ykkönen? Tämä on mun mielipide, mutta jos joku on samaa mieltä, niin pistää tykkäystä videolla ja kommentoi. Ja jos on joku eri mieltä, niin voi silloinkin pistää kommenttia ihan milloin haluaa. Mutta tämä asia mun, mun mielestä on ihmetettyä kaikista eniten. Mutta ei mulla muuta. Pistäkää kanava seurantaa. Tänne tulee kaikenlaista videoa, mitä mä nyt ikinä keksinkään. Kiitos kun katselit. Tilaa kanava ja näkemiin.